Arja-täti lukee teille nyt Pikkumake lähtee kouluun -kirjan. Make on pieni marsu, joka haluaa oppia uusia asioita. Tossa on se Pikkumake. Katsotaanpa mitä täällä tapahtuu. Make, haluaisitko käydä koulua Etelänavalla? Etelänavalla on ainakin pingviinejä. Olisiko tää isipingviini ja sitten pieniä pingviinipoikasia? Ja se näyttää tuommoista kalataulua. Vai leikkisitkö mieluummin jäälautoilla Pohjoisnavalla? Pohjoisnavalla on sitten taas jääkarhuja ja hylkeitä. Olisiko hauskaa liidellä yli lumihuippuisten vuorten? Nyt se matkustaa haikaran kyydissä. Millaista olisi kiipeillä puissa oikeassa metsässä? Osaisikohan marsu kiivetä puussa niin kuin oravat? Uskaltaisitko juosta ruohosavannilla ja ratsastaa kirahvilla? Niillä on aika pitkät kaulat näillä kirahveilla. Tekisikö mielesi Aavalle merelle leikkimään hippaa delfiinien kanssa? Tuolla on joku paperivenekin siellä meressä. Nauttisitko Sammakkokuoron konsertista Sademetsän siimeksessä? Oispa jännää. Kuinkas monta sammakkoa siellä oikein on? 1, 2, 3, 4 sammakkoa. Lähtisitkö ylittämään erämaata kamelin selässä? Onko se Make ihan väärinpäin kamelin selässä siellä kyttyröiden välissä? Herätys, Make. Nukutko sinä? Opettaja on esittänyt kysymyksen, johon kukaan ei osaa vastata. Missä kamelit elävät? Erämaassa, Make tietää, ja pingviinit asuvat Etelänavalla. Olet oikeassa, Make, opettaja kehuu. Se siellä piirtänyt, tuolla on kirahvin kuva ja ainakin tuolla on kameli. Teköhän se Make on piirtänyt? Opettaja on tyytyväinen Makeen. Hän toivoo, että muutkin oppilaat kuuntelisivat yhtä tarkasti. Pirr, kello soi. Koulupäivä on päättynyt. Niin se Make lähtee koulusta kotiin. Tuossa oli taas pikkupingviini ja oliko toi opettaja. Sen pituinen se.